Ammattiliitot ilmoittivat keskiviikkona laajoista lakoista ja mediassa uutisesta kerrottiin aika eri tavalla. Yle uutisoi tylsästi lakoista, Maikkari puhui suurlakoista, Iltalehdellä oli lakkomoukari, mutta Iltasanomien kannessa oli jo lakkopommi. Harmi, ettei ole enää suosikkilehteä, koska silloin oltaisiin saatu myös turbotimanttilakko. Tämä laaja lakko näkyy teollisuudessa muun muassa siten, että se pysäyttää tavaraliikenteen satamissa. Työntekijäpuolella lakon vaikutus näkyy lähinnä niin, että normaalina työpäivänä Mäkisen Jaska on laskuhumalassa ja lakkopäivänä nousuhumalassa. Kyse on siis poliittisista lakoista, joilla vastustetaan esimerkiksi sitä, että Orpon hallitus aikoi muun muassa rajoittaa myötätuntolakkoja. SAK pitää myötätuntolakkojen kieltämistä yllättävänä, koska köyhien kurittamisen määrästä päätellen kokoomuksen myötätunto on ollut lakossa jo vuosikausia.